No niin, tervetuloa Tunementin Ääni edellä podcastiin. Tässä podissa me keskustellaan äänenkäytöstä erityisesti yritysten ja brändien kontekstissa. Tänään me keskustellaan erityisesti siitä, että miten liiketiloissa voidaan käyttää ääntä paremmin. Oli ne liiketilat sitten sellaisia, mitä asiakkaat käyttää tai yrityksen työntekijät käyttää, tai mahdollisesti jopa molemmat. Niin tänään me keskitytään siihen. Meillä on täällä vieraana GT-musiikkiluvilta Joonas Piiroinen. Tervetuloa. Kiitos Jarkko. Oikein mukava olla täällä. Joo. Aloitetaan ihan siitä, että kuka on Joonas ja mikä on GT-musiikkiluvat. Sekin on varmasti vielä monille mysteeri, niin kuin toki Gramexin teosto vähän vanhempina organisaationa saattaa olla tuttuja. Mutta mikä on GT-musiikkiluvat ja mitä sä siellä teet? Piiroisen Joonas on tosiaan nimi ja mun virallinen titteli on meillä avainasiakaspäällikkö, mutta kutsuisin ehkä itseäni enemmän musiikkikonsultiksi. Musiikkitohtoriksikin mua jossain piireissä välillä kutsuttu ehkä vähän leikkimielisesti, mutta Se on hyvä titteli. Mä autan erilaisia yrityksiä siinä, että miten sillä musiikilla niissä eri tiloissa voitaisiin lähteä tekemään tuloksellista liiketoimintaa. Eli ihan lähdetään luomaan arvoa. Musiikki on se työkalu ja mä oon nyt 10 vuotta aika lailla tehnyt musiikin kanssa töitä juurikin liiketilakontekstissa ja varsinkin kaupallisissa konteksteissa. Ja mä oon semmoinen tyyppi, joka on usein yhdistämässä asiakkaaseen esimerkiksi erilaisia taustamusiikkioperaattoreita, äänentoistoyrityksiä ja esimerkiksi musiikkibrändäystä osaavia tahoja. Ja lähdetään asiakkaan kanssa yhdessä miettimään sitä, että miten just hänen siinä toiminnassaan se musiikki lähtisi tuomaan parempaa liiketoimintaa. Usein se voi olla sitä, että on semmoinen yritys, jolla ei ole mitään musiikkia tai ääntä vielä käytössä välttämättä, tai sitten on jo, niin sitä voidaan lähteä vähän optimoimaan ja kehittämään, vielä parantamaan. Mun fokus on täällä GT-musiikkiluvilla ollut enemmän suurasiakkaissa, eli puhutaan ketjuista enimmäkseen, mutta kaikenlaiset yritykset, jotka musiikin käytöstä haluaa tehdä arvoa tuovan osan sitä toimintaa, niin mä kyllä osaan niissä auttaa. Ja GT-musiikkiluvista, GT-musiikkiluvat on Gramexin ja Teoston, eli kahden musiikin tekijänoikeusjärjestön yhteinen 50-50 omistuksessa oleva myynti- ja markkinointiyhtiö. Ja me myydään käytännössä taustamusiikkiluvat siihen musiikin julkiseen esittämiseen siellä liikepaikoilla asiakasyrityksissä. Eli tässä tapauksessa ne voi olla ravintoloita, asiakastiloja, myymälöitä, kampaamoita, kuntokeskuksia, ihan mitä tahansa. Eli silloin kun sitä musaa käytetään siellä julkisessa yhteydessä, julkista esittämistä tehdään sillä musiikilla, niin me myydään se lupa siihen. Eli periaatteessa mun tehtävä on vähän niin kuin ehkä varsinkin sitten tuolla isommissa asiakkaissa, niin mun tehtävä on auttaa heitä saamaan sille maksetulle lupamaksulle oikeasti takaisin maksua. Että se on mun tehtävä. Mutta tietysti me myös hoidetaan sitä perustehtävää, jonka Gramex ja Teosto on meille tekijänoikeusjärjestöönä antanut, joka tulee siis tekijänoikeuslaista, että kun musiikkia käytetään tuolla julkisissa yhteyksissä, niin sitä pitää se korvaus maksaa musiikiammattilaisille. Ehdottomasti. Ja mä voin kuvitella, että ei olisi eka kertaa, jos mä kysyn sulta, että minkä takia siihen musaan tarvitaan lupa, niin se saattaa olla, että asiakkaan välillä nousee tämä. Kyllä. Etenkin nykypäivänä, kun musiikki on hyvin sillain yleisessä käytössä. Musta tuntuu, että se on hyvin matala se kynnys. Sä voit kuunnella sitä Spotifysta ja mistä tahansa todella helposti, ja YouTube on täynnä musiikkia ja muuta. Niin miksi se pitää olla niin vaikeaa? Miksi ei tarvita lupa? Niin. Se tulee ihan siitä perusajatuksesta, jos mennään ihan ensin siitä, että miksi pitää ylipäätään se lupa olla tai miksi pitää maksaa, niin mä oon ehkä joskus käyttänyt sellaista esimerkkiä, ihan tällaista klassista peruslogiikkaa, että jos mulla on yritys, silloin kun mä käytän jonkun toisen ihmisen tekemää työtä, sitä lopputulemaa, eli tässä tapauksessa sitä musiikkia, niin onhan se tietysti järkevää, että siitä maksetaan joku korvaus. Mä käytän jonkun tekemää hyödykettä mun liiketoiminnan edistämiseen, siitä maksetaan korvaus. Ja siitä se itse asiassa lähtee kaikki tämä musiikkilupamaksun se perusajatus. Ja se tulee myös siitä, että tekijänoikeuslaissahan siis aina kun luodaan teos, tai musiikkiteos kun luodaan, niin sen musiikkiteoksen luoja, eli se teoksen tässä tapauksessa luoja, tekijä, niin hänelle tulee tekijänoikeus. Kyllä. Ihan laissa. Ja se antaa silloin hänelle mahdollisuuden myös määrätä siitä, että miten sitä teosta käytetään. Ja se myös antaa hänelle itse asiassa sen mahdollisuuden tehdä elantoa sillä. Ja kyllä. Siitä se lupamaksu, sen mahdollisuus tulee ihan laista. Juuri näin. Eli musanteko on työtä. Ja juuri näin. Siitä kuuluu maksaa, jotta sitä pystyy porukka tekemään muunakin kuin harrastuksena pelkästään. Kyllä, ja se voi tuntua ehkä monelle abstraktilta, se, että mä laitan nyt soimaan musiikin lähteen sinne mun vaikka asiakastilaan.
myymälään, mun pieneen kivijalkamyymälään, ja sitten siellä soi se tunnetun artistin biisi, että miksi mun tarvii siitä maksaa? Mähän maksan jo Yle-veroa ja mitä kaikkea. Mä maksan palvelumaksun siitä itse musiikkipalvelusta. Niin. Mutta kyllä se niin vaan on, että siitä julkisesta esittämisestä, kun puhutaan, niin se on tosiaan semmoinen oma osansa, mikä ei esimerkiksi lukeudu näihin musapalveluihin niin kuin sisälle. Sen takia se lupamaksu pitää olla. Mutta sekin just, että se on abstrakti asia. Niin, se ei ole esiintymässä se artisti siellä, mutta kuitenkin se musiikki on siellä töissä siellä myymälässä. Ja biisi ja kappale tai teos esiintyy tavallaan kuitenkin siellä sitten. Kyllä, juuri näin. Ja sen kappaleen loppuun saattamiseksi siihen muotoon, mikä siinä äänitteellä sitten on, niin siihen on tarvittu työtä. Ja se esiintyy se artisti siellä, vaikkakin niin kuin digitaalisessa kyllä. muodossa. Esiintyy monessa paikassa, riippuen artistista. Kyllä. Todellakin. Tämä on semmoinen asia, mitä moni ei varmasti tiedä yrityksissä, että sä perustat yrityksessä, siinä on paljon byrokratiaa ja muuta, mitä sun pitää hoitaa. On, niin kuin. Kyllä. Asioita on ja monta hattua pitää olla päässä, niin tämä on varmasti asia, mitä ei myöskään tiedetä, kun lähdetään vaikka soittaa sitten varmasti hyvin yleistä jostain Spotifysta vaan musiikkia, että on kiva, että on vähän jotain tuolla meidän liiketilassa. Niin miten tätä varmasti jollain tavalla pitää valvoa tai muuta, niin kuin tsekkailla sitä, että jengi oikeasti tietää ensinnäkin siitä, mutta myös maksaa niistä luvista sen oikean määrän, jotta saadaan näitä tilityksiä tehtyä niille, joille se kuuluu myös. Niin miten te valvotte? Tähän varmaan liittyy jonkun verran semmoisia negatiivisia kohtaamisia myös, koska sit on paljon rautoja tulessa, niin se on aika semmoinen, että tämäkin vielä. Joo, kyllä näitä tällaisia, voisiko sanoa urbaanilegendoja, niin kuin musiikkilupienkin toiminnasta on olemassa. GT-musiikkiluvat ja ylipäätään musiikkilupa, niin sen tarve, tai siis musiikkilupa on, sen ottaminen on periaatteessa lakisääteinen velvollisuus yrittäjälle. Eli se pitäisi periaatteessa ottaa silloin, kun sitä yritystoimintaa lähdetään starttaamaan, sitä musiikkia aletaan käyttämään. Et eihän sitä tarvitse musiikkilupaa olla, ellei musiikkia käytä siinä toiminnassa. Mutta se, miten musiikkiluvan saa, niin senhän saa nykyään tosi helposti ihan niin kuin verkosta ostamalla. Eli musiikkiluvat.fi verkkokaupasta pystyy käytännössä ostamaan melkein kaikki mahdolliset julkisen esittämiseen niin kuin liittyvät luvat ihan ilman, että tarvitsee edes kohdata ihmistä. Meillä on semmoinen muutaman hengen, itse asiassa nyt taitaa, jos tarkkoja olla, mitä taitaa olla 6 hengen ihan myyntitiimi. Osa heistä kontaktoi ihan jo niin kuin etupeltoon, ihan puhelimitse, eli ollaan yhteydessä proaktiivisesti erilaisiin aloittaviin yrityksiin ja puhutaan siitä musiikin käytöstä ja sen hyödyistä ja myydään niitä taustamusiikkilupia. Sitten sen lisäksi meillä on tällä hetkellä 4 ihan sellaista niin kuin kentällä kiertävää aluepäällikköä, jotka myy musiikin käyttöä niitä meidän lupia, eli he tekevät ihan aktiivista, hyvällä sykkeellä, hyvää niin kuin positiivisia asiakaskohtamisia, siis myyntityötä, menevät meidän noihin asiakkaisiin ja potentiaalisiin asiakkaisiin puhumaan musiikin käytöstä. Ja siellä sitten välillä tulee totta kai tilanteita vastaan, että asiakas ei ole ollut tietoinen siitä, että musiikin käyttöön tosiaan tarvitaan lupa. Mutta me kyllä autetaan aina ihan hyvällä fiiliksellä ja sitten katsotaan, että miten se musalupa-asia saataisiin hoidettua. Että meillä ei ole sellaista ajatusta, että me lähdetään jotenkin niin kuin kyttäämään asiakkaita. Että se ei ole meidän aie oikeastaan koskaan. Että ihan hyvällä fiiliksellä. Se tulee usein esille sitten niissä tilanteissa, eikä se ole sellainen asia, mistä me asiakasta syytetään, vaan päinvastoin me halutaan positiivisesti niin puhua siitä musiikin arvosta, koska musiikilla on tosi vahva niin kuin liiketoimintaa tukeva arvo. Kyllä. Se on rahallista, mutta se voi olla myös ihan sitä niin kuin kulttuurillista, yhteisöllistäkin arvoa siellä, niin kuin henkilökunnan viihtyvyys. Ehdottomasti. Joo, toi on mun mielestä se oikea tapa tehdäkin asia. Kuten sanot tuossa aiemmin, niin on paljon asioita, mitä yritystoiminnassa pitää tietää, niin se on ihan inhimillistä, että ei satu tietämään siitä, että musiikin soittamiseen pitää olla lupa ja kaikki mahdolliset tietyt tavat tehdä asiaa, niin se on juuri noinhan se pitääkin. Kyllä. Tavallaan siellä myymällä ja tietoisuuden levittämisellä ja näin. Että kyllä mä uskon, että aika moni sitten kuitenkin sen ymmärtää, että jos on soittanut musiikkia jossain omassa liiketilassaan, niin sitten miettii, että lopettaako sen vai maksaako siitä sen tietyn summan, niin on se hiljainen tila monessa tapauksessa aika eri. On. Kyllä siinä on tosi eri klangi, no pun intended, kyllä. siinä tilassa. Edelleen moni ei tiedä siitä, että musiikkilupa tarvitaan silloin, kun musiikki esitetään niin kuin kaupallisessa, julkisessa yhteydessä. Ja se on valitettavaa, mutta toisaalta ymmärrettävää. Kyllähän musiikkilupiin liittyy myös tietynlaista kompleksisuutta. Ja vaikka itse niin kuin yrityksen edustajanakin sanon, niin kyllä ne on välillä ne maksuperusteet ja mitä pitää huomioida sitten ikään kuin siinä lupaa ottaessa. Niin ne voi olla vähän niin kuin hankalalta tuntuvia asioita, mutta sitä varten me ollaan taas olemassa. Että sitten meille voi olla yhteydessä ja me tehdään siitä kokemuksesta mahdollisimman
helppo, mahdollisimman niin kuin pehmeä, että se musiikin käyttäminen olisi tosi niin kuin hyvä kokemus. Mutta kyllä se on, kun puhutaan musiikkiluvista ja niiden maksuperusteista ja näistä muista, niin sitten loppujen lopuksi se on aika itse asiassa yksinkertainen juttu. Se on yksi maksu, minkä sä maksat, ja me sitten eriytetään Gramexille ja Teostolle, eli eri musiikin tekijöitä, ammattilaisia edustaville tekijänoikeusjärjestöille sitten ne heidän korvaukset sitä yhdestä lupamaksusta. Että se on loppujen lopuksi helppo juttu, yksinkertainen juttu, mutta se on onneksi tehty kyllä nyt niin kuin mahdollisimman helpoksi. Että ei asiakkaan ei tarvitse ymmärtää, että mikä on tekijänoikeus ja mikä on muut mitä kaikkia mahdollisia oikeuksia näihin ylipäätään liittyy, kun sekään ei ole ihan suoraviivainen se, että siellä on paljon historiaa, minkä takia se on muovautunut. Minkälaiseksi se sitten onkaan muovautunut musiikkia ja ääniala, niin se on hyvä, että sen saa yhdestä paikasta. Ja aikaisemmin tosiaan Gramex ja Teosto, jotka tosiaan perusti vuonna 2016 tämän GT-musiikkiluvat Oyn, joka on tosiaan nykyään se lupia myyvä yhtiö, niin aikaisemmin piti ostaa erikseen Gramex-lupa ja Teoston lupa. Kyllä. Ja se niin kuin tulee sieltä pitkästä historiasta myöskin se niin kuin meihin liittyvä osittainen niin kuin tunnejälki siitä, miten lupia pitää hoitaa. Ja se kuuluu vieläkin niin kuin monissa keskusteluissa, kun puhun jonkun kanssa ja hän ymmärtää, että mä todennäköisesti tiedän näistä asioista, niin hän kyllä nousee esille se, että se on hirveän vaikeaa, että niin monesta eri paikasta pitää ottaa se lupa, vaikka se ei nykyään enää olekaan ihan niin, mutta se kyllä, just herättää näin. Tunteita monesti. Näin on, ja niitä yrittäjän velvollisuuksia on paljon. Pitää sinne tänne tehdä ilmoituksia ja pitää hakea lupaa, lisenssiä tuohon ja tähän, niin tietysti aina yksi lisenssi ja lupa lisää, niin totta kai se tekee siitä asiasta kompleksisemman, mutta nykyään se on jo suhteellisen soljuva prosessi. Että kun mennään esimerkiksi ulkomaille, niin taustamusiikkilupia myydään ulkomailla edelleen vielä sillä jaottelulla, että on se musiikin äänitetuottajien ja esittäjien lupa erikseen, eli se niin kuin Gramex ikään kuin vastaava lupa, ja sitten se Teoston musiikin säveltäjien sanottajien lupa. Eli vielä joissain maissa pitää todella ottaa 2 lupaa, mutta Suomessa se on yhden luvan takana. Eli Suomessa olevat yritykset, niin olkaa onnellisia. Just näin. Kaikki on tosi helppoa. Juuri näin. Jos mennään siihen, että vähän puhuttiin tuosta, että soittaa liiketiloissa esimerkiksi Spotifysta tai muista musiikkia, että jos ottaa tuon luvan, niin sekään ei ihan vielä kuitenkaan anna ihan kaikkea lupaa. Esimerkiksi Spotifyhan on hyvin erinomainen esimerkki palvelusta, mitä ei voi käyttää kaupallisessa mielessä oikeastaan ollenkaan. Et siellä on hyvin selkeästi se kerrottu, että tämä kuuluu yksityiseen käyttöön. Sinä saat kuunnella itse tai jollain kaveriporukalla toki omissa kotijuhlissa, mutta yrityskäyttöönhän se ei sovi. Miten se sitten, onko jotain palveluita? Tai onhan niitä, mutta mitä palveluita on ja miten niitä tavallaan käytetään sitten? Mistä sitä musaa saa soittaa? No, musiikkia saa soittaa sellaisista musiikin lähteistä, musiikkipalveluista, jotka soveltuu niin kuin julkiseen esittämiseen. Ja kuten sä, Jarkko, sanoit, niin esimerkiksi Spotifyta, tässä tapauksessa sitä kuluttajakäyttöön tehtyä versiota, niin sitä ei voi käyttää tämmöisessä niin kuin business-yhteydessä tai niin kuin julkisen esittämisen yhteydessä ollenkaan. Ja se johtuu tosiaan siitä, niin kuin sä sanoit, että siellä Spotifyn tai tässä tapauksessa minkä tahansa kuluttajille suunnatun niin kuin suoratoistopalvelun käyttöehdoissa kielletään tämä käyttö. Ja silloin, kun sitä käyttää siellä julkisen esittämisen yhteydessä sitä kuluttajille suunnattua suoratoistopalvelua, niin silloin sä rikot sen itse musiikkipalvelun käyttöehtoja. Kyllä. Tämä niin kuin julkisen esittämiseen tarvittava musiikkilupa, niin se itsessään mahdollistaa musiikin käytön ylipäätään. Eli se ei sinänsä ole niin kuin musiikkilähde riippuvainen se lupa, ja se ei suoranaisesti riko meidän käyttöehtoa, se käyttö silloin, kun sä käytät vaikka tämmöistä kuluttajalle niin kuin suunnattua suoratoistopalvelua, mutta siinä on kyllä se haaste ja ongelma, että silloin kun näitä kuluttajien suoratoistopalveluiden sopimuksia, siis musiikin tekijöiden esittäjien kanssa on tehty tähän niin kuin kuluttajakäyttöön, niin niissä ei ollenkaan huomioitu sitä, että niitä käytetään niin kuin tällaisessa niin kuin liiketoimintakäytössä. Kyllä. Niin kyllä se on tärkeää, että silloin käyttää tällaista niin kuin julkisen esittämiseen soveltuvaa palvelua, ja ne maksaa yleensä aika paljon enemmän kuin tämmöinen noin 10-20 euroa maksava niin kuin suoratoistopalvelu kuluttajalle. Esimerkiksi musiikkilupien kotisivulta löytyy tämmöinen ihan hyvä lista kaikista tällaisista Suomessa hyväksytyistä niin kuin, kaupallisista musiikin suoratoistopalveluista. Niitä on erilaisia palveluita, en lähde nimeämään niitä sen enempää tässä, mutta niin niistä löytyy meidän sivulta listaus, ja niitä on useita kappaleita. Ne on usein vielä sellaisia palveluita, että ne on, saattaa olla, että heidän niin kuin tämä asiakassegmentti on kohdistettu johonkin tiettyyn segmenttiin, että saattaa olla vaikka
myymälöille vähän niin oman tyyppinen palvelu, ja sitten on ravintoloille selkeästi sopivampia palveluita. Sieltä löytyy kyllä monen yritystoimintaan ihan omanlaiset palvelut. Ja toi itse asiassa hyvä nosto, kannattaa käydä GT Musaluvan sivuilta, jos on mitään ääneen liittyviä asioita. Siellähän teillä on tämmöinen niin kuin paikka, missä tavallaan, vaikka se ei olisi teidän oman osaamisen piirissä, niin siellä on paikka, mistä löytyy erilaisia yrityksiä, jotka voi auttaa erilaisissa asioissa ääneen liittyen, niin se on itse asiassa ihan hyvä nosto. Mutta eikö se tavallaan se isoin erohan näissä palveluissa on, että se on kaupalliseen käyttöön versus yksityiseen käyttöön, on myös se, että näissä kaupalliseen käyttöön tarkoitetuissa sovelluksissa ja softissa on se, että ne kerää myös sen infon kaikista näistä kappaleista, mitä missäkin on soitettu ja milloinkin, jotta se pystyy myös jakamaan tämän informaation eteenpäin esimerkiksi teille tai teostolle ja Gramexille, jotta sitten oikeasti myös siitä maksusta, mitä yritys maksaa, niin ne rahat menee myös niille, joita oikeasti myös soitetaan. Juurikin näin, eli siinä niin kun se raportointi siitä musiikin käytöstä on jo niin kun sinänsä kunnossa, ja tässä tapauksessa Teosto ja Gramex, meidän emoyhtiöt, saa niistä sitten myöskin niin kun aktiivista raportointia, että missä esityspaikoissa, yrityksissä on käytetty mitäkin musiikkia, ja näiden palveluiden maksut on myös vähän kalliimpia, eli niistä maksetaan myös vähän enemmän musiikin tekijöille, koska siinä on jo huomioitu se, että ne on kaupalliseen käyttöön tarkoitettuja. Kyllä. Ja usein niin enemmän ihmisiä kuulee myös sen kerrallaan. Juuri näin, eli silloin käytännössä myös varmistetaan se, että musiikin tekijät ja esittäjät, ammattilaiset ylipäätään saa enemmän siitä kaupallisesta käytöstä, sit kun käyttää sitä niin kuin kaupalliseen käyttöön suunnattua suoratoistopalvelua. Ja usein näissä suoratoistopalveluissa, näihin siis business-käyttöön suunnitelluissa, niin on myöskin sitten niin kuin mietitty niitä soittolistoja ja myös sitä koko niin kuin sisältöjen resurssipankkia myöskin sitä kautta, että minkälaisia toimialoja on ja minkä tyyppinen musiikki sopii tietynlaiseen tilanteeseen siellä yrityksessä. Se on aidosti niin kuin sen väärti investointi. Kannattaa hankkia se ihan niin kuin julkiseen esittämiseen soveltuva suoratoistopalvelu tai musiikkipalvelu, mikä se onkaan, niitä on erilaisia. Kyllä, ei ne ole aina sellaisia välttämättä niin kuin suoratoistopalvelun näköisiä, ne voi olla myös sellaisia kokonaispalveluita, että siellä on joku vaikkapa henkilö, joka avustaa siinä musiikkiprofiilin suunnittelussa, musiikkibrändin tekemisessä siinä alkuvaiheessa, ja lähdetään aina kartoittamaan sitä, että minkälainen se yritys on, minkälaisia tavoitteita siellä yrityksellä on niin kuin musiikin osalta, brändiasioita, ja sitten siellä saatetaan luoda se niin kuin musiikki-identiteetti, soittolistat, niitä päivitetään vaikka niin kuin tietyin väliajoin. Sitten siellä on joku pieni playeri vaikka, joka asennetaan sitten liiketilan äänentoistoon, ja se toimii ikään kuin siinä soittimena. Se on se niin kuin kokonaispalvelu. Siitä saadaan myös se palvelu, että saadaan siitä musiikista oikeanlaista, että mitä siellä soidaan. Että sitä ei tarvitse itsekään miettiä täysin, että no mikä on sopivaa ja mikä ei ole sopivaa. Että varmasti kaikilla oma musamaku löytyy, mutta se ei välttämättä ole aina ihan se sama, mitä brändin kannattaa liiketiloissaan soittaa. Just näin, ja sitten usein kun puhutaan brändin mukaisesta musiikin käytöstä, jolla halutaan luoda niin kuin tulosta ja arvoa siihen liiketoimintaan, sen pitää olla kontrolloitua. Eli se, että siellä henkilökunta tai jopa asiakkaat lähtis vaihtaa sitä musiikkia, niin se ei vaan yksinkertaisesti ole soveltuvaa. Toi on itse asiassa hyvä pointti. Sillain omasta nuoruudestakin tiedän, kun on esimerkiksi jossain Subwayssa ollut töissä, niin sehän on hyvin yleistä varmaan etenkin nuorten keskuudessa, että heillä on oma kaiutin mukana ja sitten soitetaan omat lempparisoittolistat siellä takahuoneessa sillä, että se raikaa sinne asiakastiloihin asti. Tämä on ehkä hyvä huomioida niiden yrittäjien, joilla on paljon työntekijöitä, oli nuoria tai ei, mutta joka tapauksessa, että ehkä on ohjeistuksen arvoista kertoa heille, että tämä ei ole tässä kontekstissa ihan ok tapa toimia. Siis totta kai, jos musiikkiluvat on voimassa, niin tietysti silloinhan saa käyttää just niin kuin haluaa. Oikeasta paikasta sitten vaan. Tässä pitää tietysti miettiä sit se, että mitä se brändi, se yritys on miettinyt siitä musiikin käytöstä. Kun puhutaan niin kuin musiikin käytön hyödyistä sille liiketoiminnalle, niin mä oon usein lähtenyt niin kuin vähän jakamaan niitä niin kuin tällaisten tiettyjen niin kuin sipulin kuorien kautta, että siellä yrityksessä on se asiakas, henkilökunta, sitten on se itse brändi, minkä se yritys on luonut, ja sitten on se tila, jotenkin se fyysinen ulottuvuus. Ja se musiikki tekee töitä oikeastaan kaikille näille vähän eri tavalla. Ja siinä niin kuin yrityksen musiikkistrategiassa usein on niin kuin järkevää miettiä, että miten näihin eri 4 osa-alueeseen se niin kuin musiikki vaikuttaa. Ja miten se sitten lopulta vaikuttaa siihen, minkälaista se musiikki on, millä äänenvoimakkuudella se soi, miten se soi siinä tilassa ja ketä siinä on mietitty. Eli onko siellä mietitty asiakkaita, henkilökuntaa, brändiä. Sitten totta kai vielä siellä taustalla ne liiketoiminnalliset tavoitteet kaikissa näissä osa-alueissa. Niin niillä pystytään luomaan sitten niinku todella vaikuttavia musiikillisia kokonaisuuksia. Ja se, kun sä sanoit just sen hyvän esimerkin sun nuoruudesta, että siellä Subin keittiössä pistettiin vähän omaa poppia soimaan,
jotta saadaan hyvää fiilistä, niin, kyllä. Että se ryö tuntuu paremmalta. Työntekijöille tosi hyvä. Just ja näin. Tiettyyn pisteeseen mun mielestä kans kannattaakin, niin kuten sanoit, tässä on ne 4 osa-aluetta, niin kyllä työntekijöitäkin pitää siinä miettiä. Esimerkiksi vaikka sitten on se tietty paikka, mistä sitä saa soittaa ja työntekijät saa vaikuttaa, mikä siellä soi. Just näin, ja se niin kuin työntekijöiden, tässä tapauksessa niin kuin henkilökunnan rooli on siinä tuloksenteossa usein ihan merkittävä, kun puhutaan kivijalkatoiminnasta. Että totta kai se musiikki siellä, sen vaikutusvoima on siinä tunnekokemuksessa usein. Että se on se, mikä saa meidät esimerkiksi kuluttamaan enemmän siellä niin kuin liikepaikoilla. Että kun se musiikki soi kivasti, se saa aikaa meissä usein jopa niin kuin tiedostamatonta fiilistelyä, tunnekokemuksia, niin se saa meidät oikeasti niin kuin kuluttamaan enemmän ja sitä kautta myös luo vahvempaa brändisidettä. Me ollaan yksinkertaisesti innostuneempia siitä brändistä, mutta sitten se henkilökunta, ne viettää siellä niin kuin pitkiä aikoja, sen 8 tuntia päivässä koko vuoron ja usein vielä monissa yrityksissä siellä niin kuin kivijalkapuolella se palveluprosessi sen niin kuin asiakkaan ja myyjän välillä on ihan olennainen osa sitä niin kuin liiketoimintaa. Niin miten maksimoidaan se, että se henkilökunnan tyyppi ja sitten myöskin se asiakas, että ne on molemmat sellaisessa niin kuin optimaalisessa fiiliksessä, jotta luodaan niin kuin vielä parempaa liiketoimintaa. Kyllä mä koen itse, että siinä niin kuin soittolistassa, mitä siellä esityspaikoilla soitetaan, niin siinä pitää huomioida molemmat, niin henkilökunta kuin se asiakas, mutta myöskin nämä niin kuin brändilliset ja tilaan liittyvät asiat. Eli joku saattaa miettiä, että miten sä huomioit vaikka tilan soittolistassa? No se voi olla esimerkiksi sitä, että siinä vaiheessa, kun tutustutaan vaikka asiakkaan toimintaan, niihin vaikka liiketiloihin, niin tehdään ihan peruskartoitus siitä, että minkälainen akustiikka tässä tilassa on. Jos siellä on vaikka paljon kovia, vaikka peilipintoja esimerkiksi niissä toiminnoissa, niissä liiketiloissa, Kyllä. niin silloin voi olla järkevämpää, niin kuin, riippuen vähän mitä halutaan, soittaa esimerkiksi semmoista musiikkia, missä ei hirveästi ole niin kuin korkeita taajuuksia niin kuin painotetusti, jolloin painotetaan sitä sellaista niin kuin vähän ehkä pehmeämpää äänimaailmaa ja bassoa ja alakeskiääntä ja ylipäätään semmoista niin kuin vaikka akustisempaa musiikkia. Kyllä. Se saattaa toimia paremmin sellaisessa tilassa kuin semmoinen, missä on niin kuin paljon korkeita taajuuksia ja niin kuin, joka luo sitten semmoista vähän niin kuin dissonanssia. Joo, se on aika inhottava korville kuunnella, jos on tällaisia asioita. Kyllä. No, niin kuin, nämä menee jo sitten aika syvällisiksi, mutta niin kuin, totta kai kyllä mä sanoisin, että asiakashenkilökunta, brändi, ne on ne niin kuin tärkeimmät aluksi. Ne tilat tulee omalla tavallaan siellä taustalla ja niitä pitää huomioida senkin mukaan, mitä pystyy. Aina kyllä. Se ei välttämättä ole helppoa tai se voi olla tosi myöskin kallista huomioida tilan asiat, jolloin sit pitää niin kuin vähän painottaa, miettiä, priorisoida. Mitkä on niitä asioita, joita siinä huomioidaan siinä kokonaisuudessa. Hyvä tiedostaa, että nämä kaikki on asioita, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, mutta tietenkin aina case by case, että mikä on se, mihin kannattaa painottaa, niin kuin sanoit. Kyllä, just näin. Ja sekin on niin kuin ihan tutkittua myös se, että henkilökunta ja ylipäätään suomalaiset haluaa ottaa osaa siihen niin kuin musiikin miettimiseen ja he kokee, että musiikilla on merkitystä. Että tuossa niin kuin viime vuoden lopulla joulukuussa Taloustutkimus julkaisi aika tämmöisen laajan tutkimuksen, jossa oli yli 1000 ihmistä haastateltu ja siinä niin kuin kysyttiin siitä, että miten he kokee niin kuin musiikin merkityksen työhyvinvointiin ja työviihtyisyyteen. Niin 2/3, taso 65% koki, että musiikilla on ihan merkittävä vaikutus työhyvinvointiin. Eli se on aika jo niin kuin iso luku. Eli he kokee, että sillä on jotain merkitystä, niin silloin voi aika lailla sanoa suoraan myöskin sen, että musiikki on mietittävä myöskin henkilökunnan kautta. Että se ei ole sellainen asia, joka vaan laitetaan soimaan ja sitten ajatellaan, että ei henkilökunta tätä mitenkään mieti, eikä ole minkäänlaisessa vaikutuspiirissä, vaan päinvastoin. Sillä on usein isokin vaikutus. Se, että kun se vaikuttaa asiakkaisiin ihan tutkitusti, se taustamusiikin käyttö, varsinkin tämä niin kuin tunnistettavan, niin kuin vahvoja tunteita herättävän musiikin käyttö, joka on siis sitä tunnettua musiikkia, jota me edustetaan niin kuin GT-musiikkiluvilla, niin se on tosi vahva sen voima ja se on tutkittua. Mutta silloin, kun se on näin vahvaa ja voimakasta, niin kyllä sen vaikutus on myös henkilökuntaan, koska ne on väistämättä siellä tiloissa. Jopa välillä enemmän voisiko. Kyllä. Ne on koko ajan siellä kuitenkin, että asiakkaat monesti käy ja sitten hetken aikaa on siellä kyllä, aina. Juurikin näin, mutta musiikin voima perustuu niin kuin tiedostamattomaan vaikutukseen. Eli mehän ei niin kuin mietitä sitä, että nyt se musiikki vaikuttaa meihin, niin silloin se just on erittäin tärkeää miettiä myös sitä henkilökunnan puolta. Kyllä. Täysin samaa mieltä. Mä tosi usein nimenomaan sanon tosta, että se on tosi alitajuista se, joka on hyvä ja huono. Että se on huono sen takia, että sitä ei tajuta miettiä, mutta sitten taas hyvä siinä mielessä, että se
ei asiakkaista tunnu miltään vaikuttamiselta, vaan se vaan on tietyllä tapaa ja se vaikuttaa tietyllä tapaa, niin sillä pystytään tekemään tosi paljon asioita sinne liiketilojen puolelle. Jos mennään siihen, että nyt ollaan keskusteltu, että se maksaa, mutta miten tämä sitten maksaa? Et me vähän puhuttiinkin siitä, että 10 parilla saa kuunnella musiikkia rajattomasti tuolta suoratoistopalveluista, mutta mitä sitten esimerkiksi, jos mennään niin musiikkilupiin ja näihin, että jos sä haluat soittaa tilas musiikkia ja sä menet musiikkiluvat sivuille hankkimaan lupaa, niin minkälaista tähän liittyy monia aspekteja, mitkä vaikuttaa siihen hintaan, mutta mitä se on noin suurin piirtein? Mä luulen, että hirveän monella ei ole mitään käsitystä. Tänä päivänä saa käyttää niin kuin musiikin lähteenä liiketiloissa ihan niin kuin esimerkiksi niin kuin radio on täysin sallittu musiikin lähde, TV on. TV tietysti ei ole suoraan musiikin lähde, mutta TVstäkin voi niin kuin musiikkia soida niin kuin esimerkiksi TV-kanavien ohjelmistossa. Sitten totta kai nämä julkisen esittämisen soveltuvat musiikin suoratoistopalvelut on ok käyttää. CD, eli ihan nämä niin kuin fyysiset äänitteet, jopa vinylilevy ja kasetti. Kyllä. Niin tietysti se, että mitä ne maksaa, niin tässä tapauksessa joku radion käyttö on usein aika niin kuin halpaa. Eihän se maksa kuukausitasolla välttämättä mitään, mutta sitten suoratoistopalvelu siihen niin kuin kaupalliseen käyttöön maksaa. Niiden hinnat usein lähtee sieltä niin kuin 5-60 ylöspäin per kuukausi per niin kuin esityspaikka, eli toimipaikka. Ja musiikkiluvat vaihtelee vähän sen mukaan, että minkälainen on se toimiala. Eli esimerkiksi tämmöinen ihan perusasiakastila myymälätila, niin se menee sen mukaan, että mikä on sen asiakastilan pinta-ala neliöinä. Kyllä. Eli jos on vaikka niin kuin 54 pieni kivijalkakauppa, niin musiikkilupa maksaa noin 30-40 euroa suurin piirtein kuukaudessa. Noin niin kuin raffisti sanottu. Se on tarkka luku, siinä on jopa pari desimaaliakin vielä siinä kuukausimaksussa, mutta voisi jopa sanoa näin, että jos haluaa lähteä tekemään musiikilla oikeasti hyvää tulosta, haluaa miettiä brändin mukaisia soittolistoja ja haluaa semmoisen suoratoistopalvelun siihen kaupalliseen esittämiseen, julkiseen esittämiseen, niin kyllä voi sanoa, että kannattaa semmoinen ainakin niin kuin 80 nyt varata niin kuin lähtökohtaisesti kuukaudessa siihen musiikin käyttöön, lupamaksu plus sitten se suoratoistopalvelu tämmöiseen 54 tilaan. Nämä on niin erilaisia nämä keisit, että sitten jossain paikoissa, jos käyttää vaan sitä radiota, niin jos on tuommoinen vaikka 104 vähän isompi myymällä, niin sitten se on sen about noin 50 kuussa sitten, mitä se musiikin käyttö maksaa. Et sitten kun sä alat sitä laittamaan vaikkapa siihen, että monta päivää on kuukaudessa, niin puhutaan ihan kahvikupin hinnasta tai jopa vielä pienemmästäkin summasta, mitä se musiikin käyttö maksaa. Ja sitten jos vertaat sitä siihen, että haluatko sä sen hiljaisen kolkon tilan, jossa ei ole sitä positiivista energialatausta, mikä ei toivota niin kuin hyvällä fiiliksellä niin kuin tervetulleeksi, niin se, että sä maksat sen 1-2 päivässä, niin kyllä se on hintansa väärti. Kyllä se maksaa itsensä takaisin. Mutta sekin tuossa on vaan just monella varmasti se, että kun se ei ole konkreettinen semmoinen, että tämä raha tuli nyt siitä, että meillä on musiikkia tässä ja nämä muut tuli sitten jostain muista asioista, niin se on just näin. Voi olla vaikea hahmottaa. Se nähdään pelkkänä kuluna helposti. Niin on, ja kun mietitään sitä niin kuin yritysten vaikuttamistyökalupakkia, millä vaikutetaan ja luodaan elämyksiä siellä niin kuin toimipaikoissa, niin hirveästihän tänä päivänä pistetään rahaa siihen, että ostetaan designer-tuoleja ja huonekaluja ja tehdään remonttia ja luodaan niin kuin paljon fyysisiä visuaalisia elementtejä sinne myymälöihin. Ja niiden niin kuin hintalappu on usein aika kova. On. Ja ne voi olla jopa sellaisia, että kun sä kerran luot ne, jos sun pitää päivittää niitä, niin sä joudut taas niin kuin investoimaan lisää, kun sä teet muutoksia, siirrät niitä, muutat konseptia. Mutta sitten taas musiikin käyttö, kun lähtee vertaamaan niitä kahta, niin se on itse asiassa aika paljon niin kuin kustannustehokkaampaa niin kuin tilan sisustamista, tavoitteiden niin kuin tukemista, koska se musiikki on aika suoraan vaikutuksessa ja vaikuttaa myöskin niihin samoihin asioihin, mihin myös ne visuaaliset asiat. Niin se on kyllä joskus tosi paljon, niin kuin, se on suositeltavaa miettiä joskus, mitä se musiikki voi tehdä myös näiden visuaalisten elementtien kanssa. Tai joskus jopa niin, että voiko tämä audio vetää tätä mun itse asiassa tätä niin kuin kokemusta, antaa niiden visuaalisten elementtien olla ehkä taustalla. Joissain tilanteissa se niin kuin audio-musiikin voima voi olla jopa merkittävämpi, riippuen vähän sitä liiketoiminnasta. Tässä ajatukset takana tämä meidän podcastin nimellä ääni edellä takana kyllä. Myös. Että se ei aina ole niin, että se pitää olla vaan sellainen, että se tulee siihen mukaan ja vähän on siinä taustalla, vaan se monissa tapauksissa voi olla tosi hyvä niin kuin miettiä sen kautta ja kyllä. fittaa se hyvin sitten siihen. Kyllä, ja
mä sanon aina niin, että musiikki ja audio, niin ne on sisustuselementtejä siinä, missä vaikka visuaalisetkin elementit. Ja niillä lähdetään heti luomaan sitä tunnetta, koska musiikki on emootioiden kieli. Pohjimmiltaan. Mä koen, että se on niinku tunteiden kieli. Ja se, kun sä käytät sitä mietitystä, niin sä pääset saman tien sinne tunneträkille vaikuttamaan. Ja sitten se, että mikä se on se sun tunne, mitä sä haluat herättää asiakkaassa, niin siinä musiikkistrategiaa miettiessä nämä on niitä kysymyksiä, mitä pitää lähteä vähän niin kuin möyhimään. Ja sit sitä kautta sieltä löytyy ne artistit, ne tietyt genrevalinnat. Ja tästä tulee se niin kuin brändiasia nyt myös, että mitkä on sen brändin, mikä se brändi on, mitkä on sen arvot, mitä ne minkälaisia tunteita sä haluat, että sun brändiin yhdistyy. Ja nimenomaan näitä tunteita, koska musiikki, eihän me suotta tavallaan kaikki käydä musiikkikeikoilla ja lauletaan tiettyjä biisejä kaikki kuorossa samaan aikaan ja ollaan ihan fiiliksissä ja itketään ja nauretaan ja niin juhlitaan. Ja, sehän on tunteita täynnä. On. Ja sen voima on ihan siis niin kuin määrittelemätön. Se on niin kuin kultaakin arvokkaampi voima. Se, että mitä me saadaan niistä niin kuin meille tutuista, rakkaista kappaleista. Ja mä usein sanon, että se, että kun sä mietit musiikkia niin kuin tietyllä tavalla monikanavaisesti, tässä tapauksessa yrityksissä kannattaa miettiä sitä musiikki-identiteettiä myös sen kautta, että joo, mulla on nämä liiketilat, mutta mulla on myös markkinointiääni. Ja mulla on ne meidän tässä maailmassa, meidän yhteiskunnassa olevat vaikka niin kuin ihan tapahtumat, vaikka Euroviisut on hyvä esimerkki. Yrityshän voi ottaa kantaa myös olemalla mukana Euroviisutunnelmassa. Ja silloin, kun sä otat niitä rakastettuja hahmoja mukaan siihen sun tekemiseen, niin se tekee työtä sun brändin eteen. Ja ihmiset huomaa, että hei, tämä mun firma, missä mä pidän, tai tämä brändi, tämä on mukana tässä hommassa, vitsi, tosi kiva. Kyllä. Ja sitten se, että kun se viedään sinne liiketiloihin, siellä käytetään niitä tuttujen artistien kappaleita. Ei välttämättä aina tarvitse olla, niin kuin jokaisen biisin ei tarvitse olla niin kuin tunnettu ja niin kuin todella kova niin kuin top 50 rallatus. Mutta se, että siellä on niitä tunnistettavia elementtejä, tunnistettavia laulajia ja muita, ne luo niitä samaistumispintoja sinne asiakkaiden omaan elämään. Ja siellä omassa elämässä ne tunnemuistot on usein vahvimpia, niin niitä kannattaa hyödyntää. Sitä voimaa, mikä niissä niin kuin tunnetuissa artisteissa ja musiikin esittäjissä on. Tuo on hyvä, että sä sanoit just ton, että on monilla brändeillä on markkinointiääni erikseen ja sitten on liiketilojen ääni. Niitä kannattaakin miettiä nimenomaan erikseen, koska niillä on ihan eri funktio tavallaan siihen asiakaskokemukseen. Mutta sitten tossakin just se kannattaa miettiä just se johdonmukaisuuden niin kuin sillain, että siinä on joku logiikka, että kun sä näet markkinointimateriaalia ja siellä se on jotain musiikkia, se väistämättä vaikuttaa siihen, niin kuin minkälainen tunnelma siitä vaikka mainoksesta, mikä ikinä se onkaan se materiaali, sosiaalinen media, että mikä siellä soi, niin se vaikuttaa siihen fiilikseen, mikä siitä sisällöstä tulee. Mutta kyllä se pitää miettiä myös sitten, kun se asiakas, joka on nähnyt tätä materiaalia, ja mihin toki tavoitellaankin, että se näkee tätä materiaalia ja sitten se astuu sinne liiketilaan, niin sen pitää olla johdonmukaista, että se ei olekaan, että tämä on niin kuin tämmöinen. Just näin, se punainen lanka pitää olla niiden eri kanavien niin kuin välillä. Eli itse usein on paljon kuin asiakkaiden kanssa jutellut tästä ja konsultoinutkin niin kuin ketjuja musiikin käytöstä siellä niin kuin liiketiloissa, niin usein siellä markkinointiäänessä saattaa esimerkiksi olla kampanjoita, joissa on niitä tunnettuja artisteja hyödynnetty. Musiikkivalinnoissa ne saattaa jopa olla myös yrityksen mainoskasvoja. Se, että sä viet ne henkilöt ja ne esiintyjät sinne myös sinne liiketilan ääneen on todella hyvä ratkaisu. Koska silloin se jatkuu se tarina siellä. Ja niin kuin ylipäätään puhuin näistä vaikka niin kuin yhteisön omista tapahtumista, vaikka lähialueen keikoista ja muista, niin mietitään vaikka sellaista tilannetta, että on vaikka isot festarit jossain lähialueella ja sun yritys toimii sillä alueella. Totta kai sun kannattaa miettiä vaikkapa niille ajoille vähän erilaista musiikkia sinne sun myymälään, kun siellä käy niitä ihmisiä, jotka on ihan siinä festarihumussa. Silloin kun sä oot mukana siinä festarihumussa, ne saattaa jopa huomata sen, että hei vitsi, täällähän soikin nämä. Täällä on niin kuin hyvä meno ja täällä kauppias tai kuka tahansa yrittäjä miettii tätä asiaa tämänkin kautta. Ne voi tuntua aika pieniltä jutuilta, mutta ne on niitä juttuja, mitkä luo niitä muistoja. Että hei vitsi, silloinhan siellä soikin se musiikki siellä yrityksessä. Silloin just näin. Siitä saadaan sitä liiketoimintahyötyä. Saadaan asiakkaiden tunnetaso entistä positiivisemmaksi. Saadaan se innostuneisuus nousuun. Innostuneisuus on usein se tunne, aktiivinen niin kuin positiivinen tunne, mikä nousee silloin, kun musiikilla päästään niin kuin vaikuttavaan voimaan. Ja innostuneet asiakkaat on myös niitä, jotka ihan tutkitusti niin kuin suosittelee helpommin sitä brändiä. Myös
helpommin nostaa asioita. Juuri ollessaan näin. siellä innoissaan ja silleen, jes, nyt on hyvä fiilis. Niin ei, Ollaan ihan ytimessä, Jarkko. Nyt ollaan, niin kuin, ja sitten se alkaa se lumipallo-efekti. Kyllä. Että sieltä se raha tulee. Että se ei ole pelkkä kuluerä, vaan se on ihan massiivinen voima. Tuosta itse asiassa tosi hyvä esimerkki. Mä olin keväällä Kent-nimisen yhtyeen keikalla Ruotsissa. Ja siellä keikan jälkeen, kun lähdettiin porukkaan niin valuu tiettyä kanavaa, niin semmoista isoa ei käytävä, mutta ulkona semmoinen niin alue, mistä mennään sitten pois. Niin siinä oli baari, joka soitti sitten Kentin musiikkia, kun porukka lähti, niin se oli ihan tupaten täynnä. Totta kai. Jengi rakastaa sitä. Ne on silleen vitsi lisää niin, tätä. Niin, nyt tuli mieleen semmoinen aika hauska kommentti. Mä joskus juttelin jonkun asiakkaan kanssa, joka taisi olla ihan tämmöinen ketjuasiakas. Heillä oli paljon niin kuin asiakastiloja ja hänellä oli semmoinen oma näkemys, että ei me haluta, että meidän asiakkaat niin kuin laulaa täällä meidän myymälöissä tai ottaa edes niin kuin yhtäkään tanssiaskelta. Ja se jäi mulle jotenkin mieleen. Mä ymmärrän totta kai sen, että ei nyt niin kuin voi mitään sekasortoa luoda tai sellaista todella, mutta se, että miksei? Se, että joku asiakas vähän hyräilee mukana jotakin hyvää biisiä siellä myymälässä tai ottaa pari tanssiaskelta, mun mielestähän se on ihan, siis sehän on ihan mahtava tilanne. Silloin sun brändi luo sitä niin kuin positiivista tunnekokemusta. Niin, silloin on todennäköisesti ihan hyvä olla. Kyllä, jos se näin tekee. Miksi minun brändi ei haluaisi tukea sitä? Niin. Totta kai meitä on moneen junaan, mutta mä koen, että silloin ollaan omalla tavallaan just siinä ytimessä, mitä musiikilla pystytään luomaan. Niin. Sillä luodaan sitä vahvempaa tunnekokemusta, samaistumispintaa. Ja se, että joku asiakas hyräilee siellä myymälässä, antaa mennä vaan. Silloin ollaan niin kuin maksimaalisen niin kuin kaupanteon äärellä, kun se asiakas on oikeassa moodissa. Ostamaan, kuluttamaan, mitä ikinä se sitten onkaan, mitä se yritys tekee. Mietin, että toi saattaa ehkä, jos mietin, mistä ton tyyppinen ajatus kumpuaa, niin voi olla, että sitten halutaan, että se brändi on jotenkin tosi vakava tai vakavasti otettava. Mutta sitten on toisaalta hyvä huomioida kuitenkin nimenomaan tämä, että kun ihmisellä on hyvä olla ja niillä on hyvä fiilis, niin se kyllä myös liittyy siihen brändiin, että vaikka sä olisit vakavasti otettava, niin se ei pois sulle sitä, että hengellä voi olla kivaa. Sä mun mielestä sanotit sen niin hyvin, että mun ei tarvitse lisätä tuohon mitään. Ei tarvitse sanoa mitään. Joo, kyllä. Mutta jos me nyt ollaan paljon puhuttu siitä, että kyllä se musa on hyvä ja kannattaa ottaa se käyttöön, mutta minkälaisia perusteluita, vähän muutamia tuossa on tullut keskustelun lomassa, mutta minkälaisia perusteluita on sille, että ei haluta? Toki tämä oli yksi, että ei haluta, että ihmiset hyräilee ja tanssii, mutta minkälaisia perusteluita tulee, että ei haluta? Ja miten sä niihin vastaat? Ootko sä aina samaa mieltä? Niin, monesti aika yleisesti sellainen kommentti tulee vastaan, että no kun täällä on muutenkin jo tosi paljon melua ja sitten se lisää sitä melua vaan lisää ja sitten täällä ei ole kenenkään kiva olla, kun täällä ei voi keskittyä ja näin. Mutta aika usein se johtuu siitä, että siellä tiloissa on sit usein sitä sellaista äänimaailmaa, ehkä vähän niin kuin meluakin, jota he ei voi oikein kontrolloida. Eli se, että kun sinne liiketilaan tuodaan se niin kuin mietitty vaikkapa musiikki, äänimaailma, sillä voidaan itse asiassa vähän niin kuin jopa blokata sitä niin kuin vaikka kauppakeskuksen esimerkiksi käytäviltä kuuluvaa äänimaailmaa, mikä on tietyllä tavalla, se on just sitä äänimaailmaa, mitä se asiakas ei suoranaisesti itse omista. Kyllä. Niin kun luodaan sitä ääniverhoa, luodaan semmoinen tietyllä tavalla turvallinen, miellyttävä äänimaailma tasku sinne vaikkapa myymälään, niin sillä itse asiassa vähennetään sitä niin kuin melun vaikuttavuutta. Moni myös ajattelee, että musiikki on melua, mutta musiikki ei ole melua silloin, kun se on oikeanlaista sisältöä, brändin mukaista. Siinä on mietitty henkilökunta, kaikki nämä tärkeät perusasiat, että se soi oikealla voimakkuudella ja niin kuin oikeista paikoista oikeisiin niin kuin alueisiin. Silloin se ei ole melua, se on päinvastoin osa sitä kokonaisuutta, visuaalisuutta, ylipäätään aistien kokonaisuutta. Et se on usein semmoinen ehkä vähän niin kuin päähän pinttymä ajatusvinouma, että on jossain ollut joku iso boom blasteri jossain nurkassa, ja se on ihan täysillä, sillä täytetään koko vaikka 400-500 neliön iso tila. Totta kai se on silloin melua, jos se soi tosi kovalla, kun sen pitää se koko tila täyttää, ja sitten ne asiakkaat, jotka menee sen boom blasterin vierestä, niin tiedätkö, niin niiden pitää melkein korvia pidellä, että ne pystyy sen ohi kävelemään. Mutta silloin, kun sulla on useita äänilähteitä, useita eri kaiuttimia siellä tilassa mietittynä, niin oikeasti ammattilaisten niin suunnittelema kokonaisuus, niin silloin sen musiikin ei tarvitse välttämättä olla edes niin kovalla äänenvoimakkuuden osalta, kun se onkin jo tosi vaikuttavaa. Ja usein ihmiset sitten, joilla on ehkä ollut vähän ennakkoluuloa, niin mä oon monesti nähnyt sen niin kuin muutoksen myös niissä ihmisissä, että ne onkin ollut silleen myöhemmin, että ei vitsi, että
tämä musiikki todella muuten tuo lisää tähän tilaan. Ei vitsi, nyt kun mä laitoin tuon musiikin kiinni, niin tämä tilahan tuntuu ihan oudolta paikalta. Että se niinku, musiikki oikeastaan luo ihan tämmöisen uuden niinku, status quoon suorastaan siihen tilaan. Et nyt mä ymmärrän. Nyt asiakkaatkin on puhunut tästä musiikista ja nekin nostaa tämän esille, että onpas tämä tila jotenkin erilainen. Joo. Ja se on se, niinku, missä se vaikutus usein huomataan. Et usein mä oon niinku ehdottanut, mä en sitä mielelläni ehdota, koska tietyllä tavalla mä en halua, että niin tehdään. Mutta usein se, että kun pistää musiikin pois siitä tilasta, se on se paras tapa nähdä, miten se musiikki vaikuttaa ja miten kolkolta se tila lopulta tuntuukaan ilman sitä musiikkia. Sitten vaan musiikit takas päälle ja hymy korville. Onneksi mulla on tämä musiikki täällä. Kyllä. Hyvä esimerkki sellaisesta tilasta, jossa usein musiikin merkitys se on siis todella tärkeä tässäkin toiminnassa, mutta se usein korostuu. Liikuntakeskukset, kuntokeskukset. On maanantai, siellä on kello 18.30. Uusi viikko on alkanut ja taas ihmiset miettii, että on niin uusi elämä taas ja lähdetään salille. Siellä on musiikki mietitty, osa kokonaisuutta. Sitten se musiikki sammuu. Siellä on 4 ihmistä juoksee juoksumatoilla ja sitten siellä on vapaapainoalueella kova ryske menossa ja siellä muilla laitteillakin käy porukkaa ja ihmiset juttelee, ihmiset ähkii ja muuta. Niin se äänimaailma on aika kakofoninen. Kyllä. Niin sitten se musiikki tietyllä tavalla luo semmoista ääniverhoa, jonkin sortin ehkäpä intimiteettisuojaa, että kaikki äänet ja keskustelut ei kuulu niin kovasti. Kyllä. Niin siellä usein se huomataan, että ihmiset alkaa kääntää päitä, että missä se on se asiakaspalvelija, että jotenkin suorastaan, niin kuin, että ihmiset tuntee vähän itsensä alastomiksi tässä tilanteessa, kun se musiikki ei ole tukemassa. Toi tosi hyvä. Mä en ole edes noin konkreettisesti ajatellut, mutta se on ihan älyttömän iso juttu, että siellä on niin kuin ääntä, joka on kontrollissa. Et miettii vaikka menee salille ja siellä pistää ihan täysiä settiä menemään ja ihan viimeisille asti. Ja niin kyllä se on ihan kiva, että kaikki se ähinä ja muu ei kuulu ihan ympäri sitä salia, vaan siinä just, se tuo sitä pientä yksityisyyttä siihen tai semmoista, niin kuin, että voi olla rauhassa. Joo, ja sitten kun miettii vielä liikuntakeskuksia lisäänkin, niin kyllähän moni käyttää niitä omia kuulokkeita, omia nappeja niin kuin siellä. Mutta siihen on ihan selvä syy. Me halutaan sitä musiikista sitä motivaattoria. Se antaa meille lisää sykettä ja se parantaa meidän sitä niin kuin jaksamista. Niin kyllähän se siitä niin kuin johtuu. Et siksi me käytetään sitä musiikkia siellä meidän omissa napeissa ja näin. Sekin itse asiassa nyt tässä, kun katsotaan viimeaikaisia trendejä, niin esimerkiksi kuntosaleista on tullut yhä enemmän esimerkiksi nuorison ja ajanviettopaikkoja. Eli monet tykkää mennä salille viettää aikaa. Ennen tykättiin ehkä istua kahviloissa ja kauppakeskusten kulmilla, niin sitten sekin, että ihmiset on myös sosiaalisesti siellä liikuntakeskuksessa. Siellä ollaan ihan niin kuin sosiaalisessa tilassa. Aika huikea mahdollisuus brändille myös tehdä itsestään jonkinnäköistä niin kuin ilmiötä tai tämmöistä niin kuin kyllä paikkaa, jota niin kuin, että toi on se, minkä takana mä pystyn seisomaan, jos se soittaa semmoista musiikkia, mikä sopii siihen heidän kohderyhmään ja siihen niin porukkaan, joka siellä käy. Ja senkään ei toki tarvitse olla niin, että siellä on se yksi soittolista ja se soi siellä 247, vaan sitä voi tietenkin katsoa, että jos on salilla varmasti usein on, että on vähän erityyppistä henkilöä aamulla ja illalla ja muuta, ja sitten katsoa sen mukaan myös sitä intensiteettiä, että se sopii siihen mahdollisimman hyvin siihen porukkaan, joka siellä normaalisti käy. No sepä se juuri, ja noissa kaupalliseen käyttöön soveltuvissa näissä suoratoistopalveluista, mistä me aikaisemmin puhuttiin, eli ne niin ei-kuluttajapalvelut, niin niissä usein voi kalenteroida sitä musiikkia, ajastaa sitä, ja se täysin automaattisesti hoitaa sitä koko musiikin toistoprosessia, jolloin ei tarvitse miettiä netin katkeiluja tai muita, siellä on aina backupit olemassa, jos netti katkee, niin siellä on aina varamusiikkia tai bufferia, joka soittaa sitä musiikkia, ilman että sun tarvitsee lähteä sinne toimipisteeseen niin kuin säätämään vahvistimia ja äänentoistoja uudelleen, että saadaan musiikit soimaan, mutta just toikin voima siinä, että se asiakas kokee myös, että silloin kun se tulee sinne paikkaan, että tämä on jotenkin niin kuin mun mesta. Ei se mieti silloin sitä välttämättä ihan suoraan, että täällä on just semmoista musaa, mitä mä haluan kuunnella, mutta se, että kun sä oot miettinyt näitä asioita, niin silloin kun sä vetoat siihen sun asiakaskohderyhmään, niin se boostaa niiden eri asiakaskohderyhmien fiilistä. Joku voisi ajatella tässä tilassa, että en mä voi tätä musiikkia nyt lähteä miettimään, en mä osaa, kun en mä tiedä, mitä mun asiakkaat haluaa, ja kaikkihan tykkää omasta musiikista. Mutta se on usein kysymys, mihin on olemassa ihan helppojakin ratkaisuja. Teknologia on tänä päivänä ihmeellinen asia, ja me musiikkisuunnittelijat ollaan tietysti tosi iloisia siitä. Kyllä. Ja apua löytyy. Tässä nyt pari henkilöä, jotka näitä kokonaisuuksia näiden kanssa pystyy jeesaamaan. Näin on. Ja kannattaakin kysyä melkeinpä apua. Siinä säästää aika paljon aikaa, mikä monelle yrittäjälle tai yrityksestä vastaavalle on
kohtalaisen arvokasta sekin. Näin on, ja musiikkiluvat.fi verkkokaupassa on tosiaan se meidän niin kuin musiikkikauppa. Sieltä löytyy listaus erilaisista niin kuin meidän yhteistyökumppaneista, joilta saa apua just vaikkapa niihin musiikkipalveluihin, soittolistoihin, äänibrändäykseen, äänen toistoonkin, mikä on myös itse asiassa aika tärkeä osa, mitä moni ei pohdi tarpeeksi paljon. Ja itse asiassa nyt kun mennään tähän äänen toistoon, niin mä usein annan sellaisena niin kuin vinkkinä asiakkaille, että silloin kun sitä liiketoimintaa lähdetään perustamaan, niin silloin kannattaisi miettiä sitä äänentoistoa aika paljon, koska se voi esimerkiksi sitten, kun ne liiketilat on jo luotu ja rakennettu, se voi olla vähän itse asiassa kalliimpaa lähteä sitä äänentoistoa rakentamaan. Kyllä, ihan varmasti on. Kyllä vaan. Otetaan vielä ennen kuin lopetellaan tätä jaksoa, niin semmoinen hyvä loppukaneetti, niin minkälaisia vinkkejä sä nyt tänne keskustelujen jälkeen tai ulkopuolelta antaisit yrityksille, että mitä kannattaa huomioida, kun alkaa soittamaan liiketiloissaan musiikkia? No toi äänentoisto-asia, sen mä nyt jo vähän niin kuin sanoinkin. Sen sanoit, että se voi olla ykkönen. Eli pitää huomioida äänentoisto minun mielestäni jo heti rakennusvaiheessa, koska silloin usein pystytään heti niin kuin huomioimaan se paras vaikutusvoima, koska äänentoistolla on merkitystä. Että se, että sä otat yhdestä pienestä kaiuttimesta versus monista eri äänenlähteistä tasaisesti, niin sillä on aika iso vaikutus ja ero. Mä antaisin vinkiksi sen, että ihan rohkeasti lähdet vaan testaamaan. Että jos se voi joskus tuntua tosi hankalalta, että no mitkä ne on ne mun brändin tavoitteet, mitkä ne on ne parametrit, mitkä kuvastaa mun brändiä. Se ei aina ole helppoa. Se on välillä meille musiikin alan ammattilaisillekin. Se vaatii todella kovaa työtä, ajatustyötä. Lähde testaamaan. Niin kuin aina me tehdään virheitä ja joskus pitää vaan niin kuin kokeilla, jotta pystyy näkemään, missä mennään. Ja usein näistä niin kuin hyvistä suoratoistopalveluista, mitkä soveltuu bisneskäyttöön, siellä on hyvin paljon valmiita soittolistoja. Lähet katsoa, mitä tapahtuu. Se on niin kuin eka vinkki. Lähde kokeilemaan rohkeasti, anna sen musiikin soida. Ehkä antaisin myös vinkkinä sellaisen, että kun sitä musiikkia miettii, niin mieti ensin, että mikä on se semmoinen siinä tilassa, fyysisessä tilassa, semmoinen ehkä pieni haaste, mikä jotenkin vähän niin kuin tuntuu, että se saisi olla parempi. Ja mä haluaisin tässä asiassa performoida vielä paremmin. Mä haluaisin jättää tämmöisen tunnejäljen, tai mä haluaisin lisää kauppaa näistä tuotteista, tai mitä se ikinä onkaan. Mikä on semmoinen kipupiste, mikä niin kuin liittyy jotenkin siihen sun fyysiseen tilaan? Siihen on usein mahdollista myös musiikilla vaikuttaa. Ja sitä kautta näitä musiikkipalveluita, kun lähtee kontaktoimaan, niin kannattaa tuoda rohkeasti se niin kuin ongelma esille. Sieltä voi löytyä joku niin kuin musiikilla, sieltä voi löytyä semmoinen asia, jolla voi niin kuin musiikilla voi vaikuttaa ihan vahvastikin. Eli business-ongelma, musiikilla voi luultavasti päästä niin kuin ratkaisemaan sitä. Ei välttämättä kokonaan, mutta sillä voi niin kuin ehkä lähteä tukemaan merkittävästi sitä. Eli niin kannattaa usein miettiä sen kautta, että mitä on ne sellaiset liiketoiminnalliset haasteet. Niitä kun sä vähän vaikka sanallisesti avaat ja sparraat jonkun vaikka musiikkipalvelun tarjoajan kanssa, niin sieltä voi löytyykin sitten jo se oman niin kuin musiikillisen identiteetin niin kuin siemen, mistä se lähtee sitten muodostumaan. Antaisin myös vinkiksi sen sellaiselle yritykselle, joka miettii musiikin käyttöä, että uskalla kysyä rohkeasti apua. Niin kuin aikaisemmin niin kuin tuossa vähän jo niin kuin siihen viittasinkin. Nämä musiikkiasiat tuntuu usein tosi niin kuin haastavilta, ja siihen liittyy just se, että kun kaikillahan on eri musiikkimaut ja muuta, mutta siellä yrityksen arjessa ja siinä niin kun puhutaan liiketoiminnallisesta musiikin käytöstä, niin siinä ei voida miettiä musiikkia sillä tavalla, miten sitä mietitään tuolla niin kuin siviilielämässä. Kyllä. Niin uskalla kysyä apua. Ne asiat on usein helposti ratkaistavissa ja niihin löytyy niin kuin ihan jo mietittyjä toimintamalleja ja mietittyjä prosesseja. Ja liiketoiminnan musiikki on ratkaistavissa, vaikka se tuntuisi haastavalta. Meillä on paljon erilaisia asiakkaita, erilaisia tiloja. Ei, se on ratkaistavissa. Siihen löytyy punainen lanka. Ihan varmasti. Kiitos. Nämä oli ihan huikeat vinkit. Toi oli erityisesti tykkään tuosta noin, että lähdet testaamaan. Että se niinku harvemmin asiat selvii sillä, että mietitään hirveästi, laitetaan paperille vähän ylös ja ollaan silleen, ei tunnu lähestyttävältä, vaan laitetaan musaa soimaan. Siitä aika nopeasti itsekin osaa tehdä johtopäätöksiä, tämä tuntuu nyt tältä. Ja sille onko se hyvä asia vai eikö se ole hyvä asia, niin sitä on sitten siitä helppo lähteä iteroimaan, kun on jo aloittanut. Kyllä. Ehkä mä haluan vielä yhden lisätä, jos on mahdollista. Totta kai on. Tänä päivänä, kun puhutaan niin kuin asiakastiloista, niin se on yksi ulottuvuus tässä.
monesti yrityksillä myös on niitä sellaisia niin kuin tiloja, missä ehkä asiakkaita ei niin paljon ole. Eli puhutaan niin kuin vaikka takatiloista, toimistotiloista ja muista, niin sitten varsinkin, jos niin kun se musiikillinen identiteetti on vasta niin kun lähtökuopissa ja sitä aletaan rakentamaan, oli se sitten sinne asiakastilojen puolelle, tai jos se on vaikka ihan yritys, missä halutaan sitten vaikuttaa vaikka henkilökunnan viihtyisyyteen, vaikka toimistotiloissa, niin se, että kun otetaan se musiikki käyttöön, niin jos on vaikka asiakastilayritys, jolla on vaikka hallinnon tilat, niin laittakaa sitä samaa musiikkia soittoon myös sinne toimistoon. Testatkaa vähän sitä, että miltä se tuntuu, se asiakastilojen musiikki siellä vaikka toimistoympäristössä, ja lähtekää miettimään sitä musiikkia myös niin kuin kokonaisvaltaisemmin, että missä paikoissa me ihmiset ollaan läsnä. Kyllä. Voisiko sillä musiikilla tehdä myös täällä toimistopuolella jotakin? Usein sitä, jos vaikka käyttää tämmöisissä vaikka niin kuin working cafe, lounge-tyyppisillä alueilla, niin otetaan käyttöön vaikka samoja profiileja, mitä siellä asiakastiloissa on, tai vai tehdään ihan niin kuin uudenlaisiakin niin kuin musiikkiprofiileja sinne, niin se niin kuin musiikin voima kannattaa hyödyntää monessa paikassa, että usein ne niin kuin lupamaksut, ne kattaa aika ison osan toimintaa. Eli näillä lupatuotteilla pystyy aika niin 2-3 luvalla saa aika isosti sit käyttöön sitä musiikkia eri toimintoihin, sieltä asiakastiloista sinne hallinnon tiloihin. Niin miten sen musiikin voi viedä niin kuin joka pieneen sinne niin kuin kohtamispaikkaan ja sitten sillä tavalla boostata sitä asiaa. Ei kannata aina liian niin kuin rajatusti miettiä, että no tässä mä tarvitsen vaan musiikkia, vaan että päinvastoin, että no onko mulla joku toinenkin paikka, missä sitä voisi hyödyntää. Tässä tapauksessa vaikka toimistot, että aika usein avokonttorit on hiljaisia ja tämmöiset niin kuin, tiedätkö, yhteiset keittiöt, yhteiset vaikka ajanviettoalueet, ne on hiljaisia paikkoja, mutta kun laitat niihin musiikin, niin sä pystyt itse asiassa ehkä jopa luomaan parempaa yhteisöllisyyttä, saada niitä, tiedätkö, kahvipöytäkeskusteluihin, niitä jäätä rikkovia, hyviä puheenaiheita, saat niin kuin vielä läheisemmäksi niitä tiimejä, sitten se vielä rentouttaa ja siinä on niin kuin monia. Tämä on itse asiassa aika pitkä keskustelu, mikä vaatisi ehkä oman keskustelunsa, mutta niin kuin, palata asiaan, tämä on semmoinen kanssa, mikä on usein niin kuin huomioitava ja kannattaa huomioida, koska musiikilla on vaikutus myös työhyvinvointiin ja se on ehkä semmoinen asia, mitä Suomessa ei ole viime vuosina niin paljon mietitty, mutta yhä enemmän sitä nyt mietitään ihan senkin takia, että nyt ei ole enää koronapandemiaa, joka vaikuttaisi meihin niin suuresti ja nyt omalla tavallaan se läsnä tekeminen on niin kuin uusi trendi, joka nousee. Kyllä. Se, että miten me saadaan meidän työntekijät myöskin vielä sitoutuneemmaksi niihin yrityksiin. Niin Kyllä. Musiikki on taas yksi työkalu siinä laajassa työkalupakissa. Se on itse asiassa. Toi oli hyvä sanoit tuosta jään rikkomisesta, niin sehän musiikki aika hyvin tekee sitä. Eikö se? Kaikilla meillä on yleensä mielipidemusiikki, oli se sitten semmoinen, että tämä on hyvä tai tämä on ihan hirveätä. Kyllä. Niin se yleensä kuitenkin on semmoinen asia, mistä on ihan kiva keskustella. Ja se on kuitenkin tarpeeksi semmoinen pieni asia, että siitä ei välttämättä tule sellaisia ilmiriitoja. Niin. Niin sitten se on just semmoinen yhtenäistävä juttu. Sehän on kiva niin kuin yhteinen vaikka toimiston leikki se, että Pena tekee maanantaina listat ja Kaisa tekee tiistaina tai ajastetaan ne sinne palveluun. Kyllä. Ja tehdään niitä teemoitettuja musiikkeja sinne vaikka perjantai-iltapäiville, vaikka sitä Ysäri 2000-luvun alun danceja tai mitä se jyystö sitten ikinä onkaan. Ja sitten se luo sitä toimiston kulttuuria. Ja sitten kun se biisi alkaa soida. Niin vuoden loppuun vielä gaalassa palkitaan, että paras biisiehdotus tai paras soittelista. Kyllä, just näin. Niin pieniä juttuja, mutta sitten kuitenkin aika vaikutuksellisia sit siinä niinku yhteisön arjessa. Ja tämän vie sitten sinne asiakastiloihin, markkinointiääneen, sinne omaan henkilökunnan ääneen, kaikkiin eri kohtaamispisteisiin. Niin puhutaan aikamoisesta voimasta, joka sitten niinku tekee oikeasti tulosta. Ja sitten kun miettii sitä kustannuspuolta, niin se on todella kustannustehokas väline. Kyllä. Musiikki ei ole pelkkä kulu, vaan se on iso osa ansaintaa. Voi olla iso osa ansaintaakin. Hyvä. Kiitos Joonas tästä keskustelusta. Tämä oli huikea. Kiitos.